Bro, mun kaveri pelaa nyt Fortnitea tänään. Tykätkää videosta aina. Ai jaa. Viljamikin sanoo, että pitää. Elikö niin pitää? Pitää. Joo, totta kai. Totta kai. Totta kai. Tän lännää pari, mutta en mä tiedä kauheasti. Joo. Joo, tuolla lännää toi problem. Mä saan niitä ensin Legosesta. Ottakaa siitä. Mä en tiedä näitä Viljamin hacker-lähdipaikkoja yhtään, koska tää pelaa ihan mekaanisesti. Nyt. Jää. Huijaus. Aika lailla. Viljami pelaa ainakin. Tai no Viljami pelaa koneella. Joo. Se on niin hyvä. Ainakin koneella. Mä en ole mikään liian paras tuolla. Tai en ole kauhean hyvä pleikalla, mutta on sama tuplat pleikalla kuitenkin. Ja osaa se ainakin edittää pleikalla. Se osaa paremmin tällä Okei. koneella. Nyt tuli hyvää puhuttiin. Ota vielä. Tätä äijä tekee. En tiedä. Nyt lähtee. Ei ollut minä. Ei. Nonni. Mä olis pitänyt vetää tätä minitekaa täältä löytyisi, mutta jos nyt tästä seuraavasta Jessistä tulee minei, niin mä menen kuolleet tahallaan. Joo, en vekkää. Eikö siis mä perusin tän. Ei siis mitään. Joo. Sä voit mennä Pyry tohon. Ei. Tässä on varmaan. Täältä se. Onks siellä mitään? No niin. Ihan vajaa. Eiku niin, mulla on ne minit tuolla. Mä käyn hakemaan ne. On niin. On niin. Nyt taas soi. Ei mennyt. Ihan. Mä käyn hakemaan Flowberries. Vähän primea juot. Muistakaa ostaa sitä. Häfitä. Tää oli kyllä hyvä. Varmaan Vilkun mielestä ainakin. Olisiko täällä? Aiotko sä Viljami voittaa? Ehkä. Ei. Kunnosta on 60. 720. 4 tappoa. 53 pelaajaa. Tai no 52. Joo. Tää on mun lisäksi 53. Täällä on käyty. Ei oo jäänyt mihinkään kämppään. Mutta en mä kyllä katso. On Legeossa. Niin kyllä mä en tiedä voisiko ottaa. Mennään. Billy Bones. Mä menen autolla. Missä voisi olla pelaajia? Ai tuolla on hakattu mutta ei oo otettu. Niin mä oon ihan toisessa paikassa. Kannattaa mennä tänne päin. Tonne päin. Ei. Tänne päin.
Metinkö samaan paikkaan, mistä sä tulit? Niin. Mut mä en mene sinne, vaan mä menen sen ohi. Kierrästä. Ne junarot. Tässä kämppi joku. Siinä puskassa. Ei oo. Kun on täältä Sisällä. alas. Sinne. Taiva varmaan. Taiva. Tän on oikea pelaaja ainakin. Ja kun ei ookaan. Joo, tää tiputtaa, ei tätä voi vetää klippillä. Miksi mä ei äsken tähtäsin? Tässä on auto. Mihin mun auto meni? Se on siellä takaa. Ai täällä. Eiku ei tuolla. Ei oo kauheasti enää pelaajia jäljellä. 23. 34. Onko sitä vielä tuolla Grimgateissa? Nyt se otetaan kyllä tuolta. No ihan verran. Nyt tulee autofightti. Yrittää snaippaa sieltä autokyydistä. Okei, nyt on aika koittanut porata alas pelaaja. Ei ollutkaan. Ei hän osaa. Tästä tulee vielä yksi pyörä. Tätä oli ihmeen nopea. Siinä on 2 pelaajaa. Räkätty. Yksi pelaaja. Ehkä. Vai 2. Ei vaan yllätä sieltä. Nyt on taktinen. Koeta chiplanista. Voi ei.